60. luku. Katkelma Noan kirjasta. Vuonna 576 kuukauden 14. päivänä Enokin elämässä. Tuossa vertauksessa minä näin, kuinka mahtava järjestys laittoi taivaiden taivaan järisemään. Ja korkeimman sotajoukko ja enkelit tuhansien tuhat ja 10 000 kertaa 10 000 tehtiin levottomiksi suurella häirinnällä. Ja kaiken alku istui kunniansa valtaistuimella. Ja enkelit ja vanhurskaat seisoivat hänen ympärilleen. Ja suuri vavistus tarttui minuun, ja pelko piti minusta kiinni. Ja lantioni antoi tietä, ja ohjakseni olivat hajallaan. Ja minä kaaduin kasvoilleni. Ja Mikael lähetti toisen enkelin pyhien joukosta, ja hän nosti minut ylös. Ja kun hän oli nostanut minut ylös, minun henkeni palasi, sillä minä en ollut kyennyt kestämään tämän sotajoukon katsomista ja levottomuutta ja taivaan järisemistä. Ja Mikael sanoi minulle, miksi sinut on tehty rauhattomaksi tällaisesta näystä. Tähän päivään saakka kesti hänen armonsa päivä, ja hän on ollut armollinen ja kärsivällinen noita kohtaan, jotka kulkevat maan päällä. Ja kun se päivä ja voima ja rangaistus ja tuomio tulevat, jotka Herra on valmistanut noille, jotka eivät palvo vanhurskasta lakia, ja noille, jotka kieltävät vanhurskaan tuomion, ja noille, jotka ottavat hänen nimensä turhaan. Tuo päivä on valmistettu valituille liitoksi ja synnintekijöille kuoleman tuomioksi. Kun Herran rangaistus lepää heidän yllään, se lepää, että Herran rangaistus ei tulisi turhaan, ja se tappaa lapset äiteineen ja lapset isineen. Jälkeenpäin tuomio tulee hänen armonsa ja hänen kärsivällisyytensä mukaan. Ja tuona päivänä erotettiin kaksi hirviötä, naarashirviö nimeltään Leviathan, kulkemaan meren syvyyksiin, vesien lähteiden ylle. Mutta uros on nimeltään Behemoth, joka asutti autiota erämaata nimeltä Duidain, itään puutarhasta, jossa valitut ja vanhurskaat vaeltavat, ja josta minun isoisäni otettiin ylös 7. Aadamista, ensimmäisestä Herran luomasta ihmisestä. Ja minä pyysin toista enkeliä, että hän näyttäisi minulle näiden hirviöiden mahtavuuden, ja kuinka ne erotettiin yhtenä päivänä ja heitettiin yksi meren syvyyksiin ja toinen erämaan kuivuuteen. Ja hän sanoi minulle, sinä ihmisen poika, tässä sinä etsit tietoosi sitä, mikä on kätkettyä. Ja toinen enkeli, joka kulki kanssani ja näytti minulle, mikä oli kätkettyä, kertoi minulle, mitä on ensimmäisenä ja viimeisenä taivaassa, korkeudessa ja maan alla syvyydessä, ja taivaan äärissä ja taivaan perustuksessa, ja tuulten kammiot, ja kuinka tuulet jakautuvat ja punnitaan, ja tuulten käytävät lasketaan. Jokainen tuulen voiman mukaan ja kuun valojen voimakkuuden sopivan voiman mukaan, ja tähtien joukon niiden nimen mukaan ja sen mukaan, kuinka kaikki joukot on jaettu. Ja ukkoset
niiden paikkojen mukaan, joissa ne vaikuttavat, ja kaikki jaot, jotka on tehty salamoiden kesken, että ne valaisisivat ja niiden sotajoukon, että se tottelisi heti. Sillä ukkosella on sille osoitetut lepopaikat, kun se odottaa jylinäänsä, ja ukkonen ja salama ovat eroittamattomat. Ja vaikka ne eivät ole yksi ja jakamaton, ne kulkevat molemmat yhdessä läpi hengen, eivätkä eroa toisistaan. Sillä kun salama valaisee, ukkonen muodostaa äänen, ja henget pakotetaan pitämään taukoa jylinän ajan. Ja niiden väli jakautuu tasaisesti, sillä niiden jyrinöiden aarrevarasto on kuin hiekkaa. Ja jokainen niistä on jyristäessään pidetty aisoissa ja käännetty takaisin hengen voimalla ja työnnetty eteenpäin moniin maan neljänneksiin. Ja meren henki on maskuliininen ja voimakas, ja sen voimakkuuden mahtavuuden mukaan hän vetää sitä takaisin ohjaksilla, ja samalla tavalla sitä ajetaan eteenpäin, ja se hajoaa kaikille maan vuorille. Ja huurteisen jään henki ja sen oma enkeli ja hallan henki on hyvä enkeli, ja lumen henki on hälyttänyt kammionsa voimakkuutensa tähden. Hylännyt kammionsa voimakkuutensa tähden. Siellä on erityinen henki sisällä, ja tuo, mikä laskeutuu siitä, on kuin savu. Ja sen nimi on jää, ja usvan henki ei liity niihin niiden kammioissa, vaan sillä on erityinen kammio. Sillä on kierto ja loistelias sekä valossa että pimeydessä ja talvella ja kesällä, ja sen kammioissa on enkeli. Ja kasteen hengellä on paikkansa taivaan äärissä. Ja se on yhdessä sateen kammioi yhteydessä sateen kammioihin, ja sen kierto on talvella ja kesällä, ja sen pilvet ja usvan pilvet ovat yhteydessä. Ja toinen antaa toiselleen. Ja kun sateen henki lähtee kammioistaan, enkelit tulevat ja avaavat kammion ja johdattavat sen ulos. Ja kun se hajaantunut on yli koko maan, se yhtyy maan vesiin. Ja kun se yhtyy vesiin maan päällä, se kohoaa usvana takaisin kammioihin, sillä vedet ovat niitä varten, jotka kulkevat maan päällä. Sillä ne ovat ravinnoksi maalle korkeimmalta, joka on taivaassa. Siksi on annossadetta, ja enkelit ottavat sitä siitä enkelit ovat siitä vastuussa. Ja näitä asioita minä näin kohti vanhurskaiden puutarhaa. Ja rauhan enkeli, joka oli kanssani, sanoi minulle: nämä kaksi hirviötä, jotka on valmistettu Jumalan suuruuden mukaan. Kuudeskymmenes ensimmäinen luku. Ja noina päivinä minä näin, kuinka pitkiä köysiä annettiin noille enkeleille, ja he ottivat siivet itselleen ja lensivät. Ja he menivät kohti pohjoista, ja minä kysyin enkeliltä, sanoin hänelle: miksi nuo enkelit ovat ottaneet nämä köydet ja menneet pois? Ja hän sanoi minulle: he ovat menneet mittaamaan. Ja enkeli, joka kulki kanssani, sanoi minulle: nämä tuovat vanhurskaiden mitat ja vanhurskaiden köydet vanhurskaille, että he jättäytyvät Herran nimelle aina ja iankaikkisesti.
Valittu alkaa vaeltamaan valittujen kanssa, ja nuo ovat mitat, jotka annetaan uskolle, ja joka vahvistaa vanhurskautta. Ja tämä mittaa tulevat paljastamaan, ja nämä mitat tulevat paljastamaan kaikki mun syvyyksien salaisuudet. Ja nuo, jotka erämaa on tuhonnut, ja nuo, jotka pedot ovat kalvaneet, ja nuo, jotka meren kalat ovat nielaisseet, että he voisivat palata ja sitoa itsensä valitun päivänä. Sillä ketään ei tuhota Herran edessä, eikä kukaan voi olla hävitetty. Ja kaikki, jotka kulkevat ylhäällä taivaassa, saivat käskyn ja voiman ja äänen ja valon kuin tuli. Ja tuota yhtä he ensimmäisillä sanoilla siunasivat. Ja ylistivät ja palvoivat viisaudella. Ja he olivat viisaita puheessa ja elämän hengessä. Ja Herra asetti valitun kunnian valtaistuimelle. Ja hän tulee tuomitsemaan kaikki pyhien teot ylhäällä taivaassa. Ja vaassa heidän tekonsa tullaan punnitsemaan. Ja kun hän kohottaa kasvonsa tuomitsemaan heidän salaiset tiensä Herran nimen sanan mukaan. Ja heidän polkunsa Herran vanhurskaan tuomion tien mukaan. Silloin he kaikki puhuvat yhdellä äänellä ja siunaavat ja kunnioittavat ja ylistävät ja pyhittävät Herran nimeä. Ja hän kutsuu kaikkia taivaiden sotajoukkoja ja kaikkia pyhiä yläpuolella. Ja Jumalan sotajoukkoa, keruupeja, serafeja ja ophanneja ja kaikkia voiman enkeleitä ja kaikkia ruhtinaallisia enkeleitä ja valittua ja muita voimia maan päällä ja veden yllä. Tuona päivänä kohoaa yksi ääni ja siunaa ja kunnioittaa ja korottaa uskon hengessä ja viisauden hengessä ja kärsivällisyyden hengessä ja armon hengessä ja tuomion ja rauhan hengessä. Ja hyvyyden hengessä. Ja kaikki sanovat yhdellä äänellä. Siunattu olkoon hän, ja olkoon Herran nimi siunattu, aina ja iankaikkisesti. Kaikki, jotka eivät nuku ylhäällä taivaassa, ylistävät häntä. Kaikki pyhät, jotka ovat taivaassa, ylistävät häntä. Ja kaikki valitut, jotka kulkevat elämän puutarhassa. Ja jokainen valon henki, joka kykenee siunaamaan ja kunnioittamaan ja ylistämään ja pyhittämään sinun siunattua nimeäsi. Ja kaikki liha tulee mittaamattomasti kunnioittamaan ja siunaamaan sinun nimeäsi aina ja iankaikkisesti. Sillä suuri on Herran armo, hän on kärsivällinen. Ja kaikki hänen tekonsa ja kaiken, mitä hän on luonut, hän on paljastanut vanhurskaille ja valituille Herran nimessä. 62. luku. Ja näin Herra käski kuninkaita ja valtiaita ja korotettuja ja noita, jotka kulkevat maan päällä, ja sanoi, avatkaa silmänne ja nostakaa sarvenne, jos te kykenette tunnistamaan valitun. Ja Herra asetti hänet kunniansa valtaistuimelle. Ja vanhurskauden henki virtasi hänen yltään. Ja hänen suunsa sana tappaa kaikki synnintekijät. Ja kaikki epäoikeudenmukaiset tuhotaan hänen kasvojensa edestä. Ja tuona päivänä siellä seisovat kaikki kuninkaat ja valtiaat ja korotetut ja ne, jotka omistavat maan. Ja he tulevat näkemään ja tunnistamaan, kuinka hän istuu kunniansa valtaistuimella.
ja vanhurskaus saa oikeuden hänen edessään, eikä hänen edessään puhuta valehtelevaa sanaa. Silloin heidän ylleen tulee tuska kuin naiselle synnytyskivuissaan, kun hänen lapsensa tulee kohdun suulle, ja hänellä on synnytystuskia. Ja yksi osa heistä katsoo toiseen, ja he ovat kauhuissaan, ja heidän kasvonsa katsovat alas. Ja tuska tarttuu heihin, kun he näkevät ihmisen pojan istuvan kunniansa valtaistuimella. Ja kuninkaat ja valtiaat ja kaikki, jotka omistavat maata, siunaavat ja kunnioittavat ja ylistävät häntä, joka hallitsee kaikkea ja joka on kätketty. Sillä alusta alkaen ihmisen poika oli kätketty, ja korkein varjeli häntä mahtavuudellaan ja paljasti hänet valituille. Ja valittujen ja pyhien seurakunta kylvetään. Ja kaikki valitut seisovat hänen edessään tuona päivänä. Kaikki kuninkaat ja valtiaat ja korotetut ja maan hallitsijat kaatuvat kasvoilleen hänen edessään ja palvovat ja asettavat toivonsa tuohon ihmisen poikaan ja anovat häntä ja rukoilevat armoa hänen käsistään. Siitä huolimatta, että Herra niin heitä painostaa, he kiirehtivät pois hänen läsnäolostaan, ja heidän kasvonsa täyttyvät häpeällä, ja pimeys kasvaa syvemmäksi heidän kasvoillaan. Ja hän johdattaa heidät enkeleille rangaistavaksi, jakaakseen kostoa heille, koska he ovat sortaneet hänen lapsiaan ja hänen valittuaan. Ja he ovat silmän ruokaa vanhurskaille ja hänen valituilleen. He iloitsevat heistä, koska Herran viha lepää heidän yllään, ja hänen miekkansa on juovuksissa heidän verestään. Ja tuona päivänä vanhurskaat ja valitut ovat pelastettuja. Eivätkä he siitä lähtien enää milloinkaan näe synnin ja väärintekijöiden kasvoja. Ja Herra asuu heissä. Ja tuon ihmisen pojan kanssa he syövät ja lepäävät ja nousevat aina ja iankaikkisesti. Ja vanhurskaat ja valitut nostetaan maasta. Ja heidän kasvonsa eivät enää katso alas. Ja heidän on puettu kunnian vaatteisiin. Ja nämä ovat elämän vaatteet Herralta. Eivätkä teidän vaatteenne vanhene, eikä kunnianne katoa pois Herran edestä. Kuudeskymmenes kolmas luku. Noina päivinä valtiaat ja kuninkaat, jotka omistavat maan, tulevat rukoilemaan, että heille suotaisiin pieni hengähdystauko hänen rangaistuksensa enkeleiltä, joille heidät on luovutettu, että he kaatuisivat alas ja palvoisivat Herran edessä ja tunnustaisivat syntinsä hänen edessään. Ja he siunaavat ja kunnioittavat Herraa ja sanovat: siunattu olkoon Herra ja kuninkaiden Herra. Ja valtiaiden Herra ja rikkaiden Herra ja kunnian Herra ja viisauden Herra. Ja loistava kaikessa salatussa on sinun voimasi sukupolvesta sukupolveen ja sinun kunniasi aina ja iankaikkisesti. Syvät ovat kaikki sinun salaisuutesi ja lukemattomat, ja sinun vanhurskautesi on laskematon. Me olemme nyt oppineet, että meidän tulee kunnioittaa ja siunata kuninkaiden Herraa ja häntä, joka on kuningas yli kaikkien kuninkaiden.
ja he tulevat sanomaan, olisipa meillä lepo kunnioittaa ja kiittää, ja tunnustaa uskomme hänen kunniansa edessä. Ja nyt me ikävöimme pientä lepoa, vaan emme löydä. Me seuraamme sääliä, emmekä saavuta, ja valo on kadonnut edestämme. Ja pimeys on paikkamme aina ja iankaikkisesti. Sillä me emme ole uskoneet häneen, emmekä kunnioittaneet Herran nimeä. Vaan meidän toivomme oli valtakuntamme, valtikassa ja kunniassamme. Ja kärsimyksemme ja ahdistuksemme päivänä hän ei meitä pelasta. Emmekä löydä hengähdystaukoa tunnustukselle, että Herramme on oikea kaikissa teoissaan ja tuomioissaan ja oikeudessa, ja hänen tuomioissaan ei kunnioiteta henkilöä. Ja me poistumme hänen kasvojensa edestä tekojemme tähden, ja kaikki syntimme on luettu vanhurskauteen. Nyt he sanovat itselleen, sielumme ovat täynnä väärää voittoa, mutta se ei estä meitä laskeutumasta sen keskeltä tuonelan taakkaan. Ja tuon jälkeen heidän kasvonsa täytetään pimeydellä ja häpeällä ihmisen pojan edessä, ja heidät ajetaan hänen läsnäolostaan, ja miekka asuu hänen kasvojensa edessä heidän keskellään. Näin puhui Herra. Tämän on määräys ja tuomio kunnioituksella valtiaille ja kuninkaille ja korotetuille ja niille, jotka omistavat maata Herran edessä. Neljäs luku. Ja muita muotoja minä näin kätkettynä tuohon paikkaan. Minä kuulin enkelin äänen sanovan, nämä ovat enkelit, jotka laskeutuivat maahan ja paljastivat, mitä oli salattu, ihmisten lapsille ja viettelivät ihmisten lapset tekemään syntiä. 65. luku. Ja noina päivinä Noa näki maan, että se oli vajonnut ja sen tuho oli lähellä. Ja hän nousi sieltä ja meni maan ääriin ja huusi ääneen isoisäänsä Eenokia. Ja Noa sanoi 3 kertaa katkeroituneella äänellä, kuule minua, kuule minua, kuule minua. Ja minä sanoin hänelle, kerro minulle, mitä tämä on, ja mitä on tapahtumassa maalle, että maa on pahassa pulassa ja vapisee, etten menehtyisi sen kanssa. Ja oli suuria äkillisiä tärähtelyjä maan päällä, ja taivaasta kuului ääni, ja minä kaaduin kasvoilleni. Ja isoisäni Eenok tuli ja seisoi vierelläni ja sanoi minulle, miksi olet huutanut minua katkeralla huudolla ja itkulla? Ja käsky on lähtenyt Herralta liittyen kaikkiin niihin, jotka vaeltavat maan päälle, että heidän raunioittumisensa on täyttynyt, koska he ovat oppineet kaikki enkelien salaisuudet ja kaiken saatanan väkivallan ja kaiken heidän salaisimmat voimansa, ja kaikki niiden voimat, jotka harjoittavat velhoutta ja kaiken noituuden voiman, ja kaikki niiden voimat, jotka tekevät sulatettuja patsaita koko maalle. Ja kuinka hopeaa tuotetaan maan tomusta, ja kuinka maasta saadaan pehmeää metallia, sillä lyijyä ja tinaa ei tuoteta maasta, samoin kuin muita. Lähde tuottaa niitä, ja siellä seisoo enkeli, ja se enkeli on huomattava.
Ja sen jälkeen isoisäni Eenok otti minua kädestä ja nosti minut ylös ja sanoi minulle, mene, sillä minä olen pyytänyt Herraa tämän maan tärisemistä koskien. Ja hän sanoi minulle, heidän vääryytensä tähden, heidän tuomionsa on päätetty. Enkä enää pidättele sitä, velhouksien tähden, joita he ovat etsineet ja oppineet. Maa ja ne, jotka kulkevat siellä, tuhotaan. Ja näillä ei ole milloinkaan tilaa katumukselle, koska heille on näytetty se, mikä on salattu, ja he ovat kirottuja. Mutta mitä sinuun tulee, minun poikani? Herra tietää, että sinä olet puhdas ja syytön tähän salaisuuksiin liittyvään nuhteluun. Ja hän on säätänyt kohtaloksesi nimesi pyhien joukkoon, ja varjelee sinut niiden keskuudesta, jotka kulkevat maan päällä. Ja on määrännyt kohtaloksesi vanhurskaan siemenesi sekä kuninkuudeksi että suureksi kunniaksi. Ja siemenestäsi lähtee vanhurskaiden ja lukemattomien pyhien ikuinen lähde. 66. luku. Ja sen jälkeen hän näytti minulle rangaistuksen enkelit, jotka on valmistettu tulemaan ja päästämään irti kaikki vesien voimat, jotka ovat alhaalla maassa. Tarkoituksena on tuoda tuomio ja tuho kaikille, jotka ovat maan päällä. Ja Herra antoi käskyn enkeleille, jotka menivät edeltä, etteivät antaisi vesien nousta, vaan pidättelisivät niitä huolella, sillä nuo enkelit olivat vesien voimien yläpuolella. Ja minä menin pois Eenokin luota. 67. luku. Ja noina päivinä Jumalan sana tuli minulle, ja hän sanoi minulle, Noa, sinun osasi on tullut ylös eteen. Osa ilman syytöstä, rakkauden ja oikeamielisyyden osa. Ja nyt enkelit tekevät puusta rakennusta, ja kun he ovat viimeistelleet urakan, minä asetan käteni sen ylle ja varjelen sitä, ja siitä tulee lähtemään elämän siemen, ja muutos tulee asettumaan niin, että maa ei jää ilman asukasta. Ja minä kiinnitän siemenesi eteen ikuisiksi ajoiksi. Ja minä levitän kauas ne, jotka kulkevat kanssasi. Heissä ei ole hedelmättömyyttä maan pinnalla, vaan he ovat siunattuja ja moninkertaistuvat maan päällä Herran nimessä. Ja hän vangitsee ne enkelit, jotka ovat osoittaneet vääryyttä tuohon palavaan laaksoon, jonka minun isoisäni Eenok oli aikaisemmin näyttänyt lännessä kultaisten ja hopeaisten ja rautaisten ja pehmeämetallisten ja tinavuorien keskellä. Ja minä näin tuon laakson, jossa oli suuri mullistus ja vesipyörre. Ja kun kaikki nämä tapahtui, tuosta tulisesta sulasta metallista ja tuosta tuon paikan pyörteestä valmistui rikin tuoksua. Ja se yhtyi noihin vesiin, ja tuo niiden enkelien laakso, jotka olivat johtaneet ihmiset harhaan, paloi tuon maan alapuolella. Ja sen laaksoista lähti tulivirtoja, joissa rangaistaan näitä enkeleitä, jotka kulkevat maan päällä, mutta noina päivinä nuo vedet palvelevat kuninkaita, ja valtiaita, ja korotettuja, ja niitä, jotka kulkevat maan päällä, ruumiin parannukseksi ja hengen rangaistukseksi. Nyt heidän henkensä on täynnä himoa, ja heitä rangaistaisiin ruumiissaan, että heitä rangaistaisiin ruumiissaan, sillä he ovat kieltäneet Herran. Ja näkevät rangaistuksensa päivittäin,
eivätkä vieläkään usko hänen nimeensä. Ja siinä suhteessa, kun heidän ruumiidensa palaminen tulee vakavammaksi, vastaava muutos tapahtuu heidän hengessään aina ja iankaikkisesti. Sillä Herran edessä ei kukaan lausu turhaa sanaa, sillä tuomio tulee heidän ylleen, koska he uskovat ruumiinsa himoon ja kieltävät Herran hengen. Ja nuo samat vedet käyvät läpi muutoksen noina päivinä, sillä kun noita enkeleitä rangaistaan näissä vesissä, nämä vesilähteet muuttavat lämpötilaansa, ja kun enkelit nousevat ylös, tämän lähteiden vesi muuttuu ja tulee kylmäksi. Ja minä kuulin Miikaelin vastaavan ja sanovan, tämä tuomio, jolla enkelit tuomitaan, on todistus niitä kuninkaita ja valtiaita varten, jotka omistavat maan. Koska nämä tuomion vedet palvelevat kuninkaiden ruumiiden parantamista ja heidän ruumiinsa himoa, siksi he eivät näe, eivätkä usko, että nuo vedet muuttuvat ja tulevat tuleksi, joka palaa ikuisesti. 68. luku. Ja tuon jälkeen minun isoisäni Eenok antoi minulle opetusta kaikista näistä salaisuuksista, vertauksien kirjasta, niistä, jotka oli annettu hänelle. Ja hän laittoi ne yhteen minua varten vertauksien kirjan sanoihin. Ja tuona päivänä Miikael vastasi Raafaelille ja sanoi, hengen voima muuttaa ja laittaa minut vapisemaan salaisuuksien tuomion kovuuden tähden, enkelien tuomion tähden. Kuka voi kestää sen ankaran tuomion, mikä on valmistettu ja jonka edessä he sulavat pois? Ja Miikael vastasi jälleen ja sanoi Raafaelille, kuka hän on, jonka sydän ei pehmenisi sen tähden, ja jonka munaskuut eivät tulisi murheelliseksi tämän tuomion sanan tähden, joka on lähtenyt niiden tähden, jotka ovat johdattaneet heitä näin pois. Ja tapahtui, kun hän seisoi Herran edessä, että Miikael sanoi näin Raafaelille, minä en ota osaa heidän tekoihinsa Herran silmien alla, sillä Herra on ollut vihainen heille, koska he tekevät niin kuin he olisivat Herra. Siksi kaikki se, mikä on salattua, tulee heidän ylleen aina ja iankaikkisesti, sillä ei enkelillä eikä ihmisellä ole siihen osaa, vaan ainoastaan he ovat saaneet tuomionsa ikuisiksi ajoiksi. 69. luku. Ja tämän tuomion jälkeen he kauhistuvat ja vapisevat, koska tämä on näytetty niille, jotka kulkevat maan päällä. Ja katso noiden enkelien nimet, ja nämä ovat heidän nimensä. Ensimmäinen on Tsem Jatsa, toinen Artakifa, kolmas Armen, neljäs Kokapel, viides Turael, kuudes Rumial, seitsemäs Daniel, kahdeksan Nekael, yhdeksäs Baragel, kymmenes Atsasen, 11, Armaros, 12, Patarial, 13, Pusa Sejal, 14, Hananeel, 15, Turel ja 16, Simapesiel, 17, Jetrel, 18, Tumael, 19. Turel, 20. Rumael, 21. Atsasel. Ja nämä ovat heidän enkeliensä johtajat ja heidän nimensä,
ja satojen ja 50 ja 10 päällikön. Ensimmäisen nimi Jekon, se on hän, joka johti harhaan kaikki Jumalan pojat ja toi heidät alas maan päälle ja johdatti heidät harhaan ihmisten tyttärien kautta. Ja toinen oli nimeltään Asbel. Hän osoitti Jumalan pyhille pojille pahan suunnitelman ja johdatti heitä harhaan niin, että he saastuttivat ruumiinsa ihmisten tyttärien kanssa. Ja kolmas oli nimeltään Katreel. Hän on se, joka näytti ihmisten lapsille, kuinka kuoleman kukoistukset, ja hän johdatti Eevan harhaan ja näytti kuoleman aseet ihmisten pojille, kilven ja panssaripaidan ja miekan taistelua varten ja kaikki kuoleman aseet ihmisten lapsille. Ja hänen kädestään ne ovat lähteneet niitä vastaan, jotka kulkevat maan päällä tuosta päivästä ja ikuisesti. Ja neljäs oli nimeltään Benemue. Hän opetti ihmisten pojille katkeran ja suloisen, ja hän opetti heille kaikki heidän viisautensa salaisuudet, ja hän opasti ihmisiä kirjoittamaan musteella ja paperilla. Ja sen kautta monet tekivät syntiä ikuisuudesta ikuisuuteen ja tähän päivään saakka. Sillä ihmisiä ei luotu sellaista tarkoitusta varten, antaakseen vahvistusta hyvälle uskolleen kynällä ja musteella. Sillä ihmiset luotiin tarkalleen enkelien kaltaisiksi aikomuksena, että he jatkaisivat puhtaina ja vanhurskaina. Ja kuolema, joka tuhoaa kaiken, ei olisi saanut otetta heistä. Mutta tämän heidän tietonsa kautta he menehtyvät, ja tämän voiman kautta minä kulun. Ja viides oli nimeltään Kasdeja. Tämä on hän, joka näytti ihmisten lapsille kaikki pahojen henkien, paholaisten luomukset ja sikiön luomukset kohdussa, että se katosi. Ja sielun lumoamiset, käärmeen puremat ja ne lumoukset, jotka tapahtuivat keskipäivän kuumuuden kautta, käärmeen pojan nimeltään Tapaet. Ja nämä on Kasbeelin tehtävä, sen valan johtaja, jonka hän näytti pyhille, ja kun hän kulki korkeudessa, kirkkaudessa, ja sen nimi oli Mika. Tämä enkeli vaati Mikaelia näyttämään hänelle sen salatun nimen, että hän voisi muotoilla sen valan niin, että ne järkkyisivät tuon nimen ja valan edessä, joka paljasti kaiken, mikä oli salattua ihmisten lapsille. Ja tämä on tämän valan voima, sillä se on voimallinen ja vahva. Ja hän asetti tämän valan Mikaelin käteen. Ja nämä ovat tämän valan salaisuudet, ja he ovat vahvoja tämän valan kautta. Ja taivas oli pidätetty ennen kuin maailma luotiin ja ikuisesti. Ja sen kautta maa perustettiin veden yläpuolelle, ja vuorten salaisista syvennyksistä tuli kauniita vesiä. Maailman luomisesta ja ikuisuuteen saakka. Ja tuon valan kautta meri luotiin. Ja sen perustukseksi hän asetti hiekan sen vihan aikaa vastaan. Ja se ei uskalla ylittää sitä maailman luomisesta ikuisuuteen saakka. Ja tuon valan kautta syvyydet tehtiin kestäviksi.
ja ne eivät lähde paikoiltaan ikuisuudesta ikuisuuteen. Ja tuon valan kautta aurinko ja kuu täydentävät kierroksensa, eivätkä poikkea säädöksestään ikuisuudesta ikuisuuteen. Ja tuon valan kautta tähdet kulkevat kiertonsa, ja hän kutsuu niitä nimiltä, ja he saavat hänelle ikuisuudesta ikuisuuteen. Anteeksi, he vastaavat hänelle ikuisuudesta ikuisuuteen. Ja samalla tavalla veden henget ja tuulten henget ja kaikkien tuulen henkäysten ja niiden polut kaikista tuulten neljänneksistä. Ja siellä on varjeltuja ukkosen ääniä ja salamoiden valoa, ja siellä on varjeltuna hallan kammiot ja jään kammiot ja sumun kammiot ja sateen ja kasteen kammiot. Ja kaikki nämä uskovat ja kiittävät Herran edessä ja ylistävät kaikella voimallaan. Ja heidän ruokansa on jokaisessa kiitoksessa. He kiittävät ja ylistävät Herran nimeä aina ja iankaikkisesti. Ja tämä vala on mahtava, ja sen kautta heidän polkunsa varjellaan, eikä heidän kiertonsa tuhoudu, ja heidän keskuudessaan on suuri ilo. Ja he siunasivat ja ylistivät ja palvoivat, koska tuon ihmisen pojan nimi oli paljastettu heille. Ja hän istui kunniansa valtaistuimella, ja tuomiovalta annettiin ihmisen pojalle. Ja hän laittoi synnin tekijät katoamaan, ja hävitti maan pinnalta heidät ja ne, jotka olivat johdattaneet maailman harhaan. Heidät sidotaan kahleilla, ja heidän tuhon paikkaansa heidät vangitaan. Ja kaikki heidän tekonsa katoavat maan pinnalta. Ja tästä lähtien ei ole mitään turmeltuvaa, sillä tuo ihmisen poika on ilmestynyt ja asettanut itsensä kunniansa valtaistuimelle, ja kaikki paha katoaa hänen kasvojensa edestä. Ja se sana tuosta ihmisen pojasta lähtee, ja on voimallinen Herran edessä. 70. luku. Ja tapahtui tämän jälkeen, että hänen elinaikanaan hänen nimensä kohotettiin tuolle ihmisen pojalle ja Herralle, joka on henki, niiden keskuudesta, jotka kulkevat maan päällä. Ja hän kohosi ylös hengen vaunuilla, ja hänen nimensä katosi heidän keskuuteensa. Ja tuosta päivästä lähtien minua ei enää luettu heidän keskuuteensa. Ja hän asetti minut kahden tuulen väliin, pohjoisen ja lännen väliin, josta enkelit ottivat korsia mitatakseen minulle paikan valittuja ja vanhurskaita varten. Ja siellä minä näin ne ensimmäiset isät ja ne vanhurskaat, jotka alusta alkaen kulkivat tuossa paikassa. 71. luku. Ja tapahtui tuon jälkeen, että minun henkeni muuttui, ja se nousi taivaisiin, ja minä näin Jumalan pyhät pojat. Ja he astelivat tulen liekeillä. Heidän vaatteensa olivat valkoiset, ja heidän kasvonsa loistivat kuin lumi. Ja minä näin kaksi tulivirtaa. Ja tuon tulen valo loisti kuin hyäsintti, ja minä kaaduin kasvoilleni Herran edessä. Ja enkeli Mikael tarttui oikeaan käteeni ja nosti minut ylös, ja johdatti minut kaikkiin salaisuuksiin. Ja hän näytti minulle kaikki vanhurskauden salaisuudet. Ja hän näytti minulle kaikki salaisuudet taivaan ääristä ja kaikkien tähtien, kaikki kammiot ja kaikki valon lähteet. Mistä ne lähtevät? Pyhien kasvojen edestä. Ja hän käänsi minun henkeni taivasten taivaaseen, ja siellä minä näin ikään kuin kristallieista rakennetun rakennuksen. Ja noiden kristallien välissä
elävän tulen kieliä. Ja minun henkeni näki sen vyön, joka vyöttää tuota tulista huonetta, ja sen neljällä sivulla oli virtoja, täynnä elävää tulta, ja ne ympäröivät tuota huonetta. Ja ympärillä olivat seraavit, kerubit ja ophannit. Ja nämä olivat niitä, jotka eivät nuku, ja vartioivat hänen kunniansa valtaistuinta. Ja minä näin enkeleitä, joita ei voinut laskea, tuhansia, kymmeniä tuhansia kertaa kymmeniä tuhansia, ympäröivän tuota huonetta. Ja Miikael ja Raavael, ja Gabriel ja Panuel, ja monet lukemattomat, pyhät enkelit. Ja heidän kanssaan kaiken alku. Hänen päänsä valkoinen ja puhdas kuin villa. Ja hänen vaatetuksensa sanoin kuvaamaton. Ja minä kaaduin kasvoilleni ja koko minun ruumiini rentoutui ja minun henkeni muutti muotoaan. Ja minä huusin suureen ääneen voiman hengellä. Ja siunasin ja ylistin ja palvoin. Ja nämä siunaukset, jotka lähtivät minun suustani, olivat hyvin miellyttäviä kaiken alun edessä. Ja tuon kaiken alku tuli, ja hänen mukanaan Miikael ja Gabriel, Raafael ja Panuel, tuhansia ja kymmeniä tuhansia lukemattomia enkeleitä. Tästä puuttuu katkelma ihmisen pojasta. Ja hän tuli luokseni ja tervehti minua äänellään ja sanoi minulle, tämä on se ihmisen poika, joka on syntyvä vanhurskaudeksi ja vanhurskaus elää hänessä. Ja kaiken alun vanhurskaus ei häntä hylkää. Ja hän sanoi minulle, hän julistaa sinulle rauhaa tulevan maailman nimessä. Sillä täältä on lähtenyt rauhaa. Maailman luomisesta lähtien, ja niin tulee olemaan sinulle ikuisesti ja aina ja iankaikkisesti. Ja kaikki tulevat kulkemaan hänen teillään, sillä vanhurskaus ei hylkää häntä milloinkaan. Hänen kanssaan tulevat olemaan heidän olinpaikkansa ja hänen kanssaan heidän perintöosansa. Eikä heitä eroiteta hänestä milloinkaan, aina ja iankaikkisesti. Ja niin tulee olemaan pitkiä päiviä tuon ihmisen pojan kanssa. Ja vanhurskailla on rauha ja oikeamielinen tie Herran, joka on henki nimessä aina ja iankaikkisesti.